Joo, mulla oli ajatuksia tuossa tehdä tuohon isompaan sähköpotkulataan niin kunnon jousitettu penkki. Ja semmoista mitä ei oo tehty ennen, niin tuossa oli tommonen töissä tommonen penkki, mäpä näytän sen myöhemmin, mutta penkki tuommoisesta punttipenkistä. Sehän tuntui melko pehmeältä ja leviältä ainakin. Sitten olisi tämmöiset ajatuksessa. Tuommoiset jouset. 100 x 22,5. Tää voima 2,61 kiloa sentille. Tuommoinen piirustus. Tämmönen jousisysteemi. Pultti tuo, että sitä voi vaikka nostaa sitä penkistä. Mutta katsotaan. Tämmönen penkki oli ajatuksena laittaa tuohon. Se on liian kulumassa, niin leikataan, hitsataan. Sitten ostin tämmöiset saraunat. Ne laitetaan tähän. Tämä leikataan, hitsataan tuonne päihin ne saraunat. Käännetään pikakiinnike tai joku pultti. Joo, katsotaanpa. Ja joo, jostain pitäisi saada sisäputki, mikä menee tänne. Yläpäähän sitten sisälle näin ja jouset tänne alas. Eli siinä olisi nyt tuo rauta. Sitten meillä on nämä saranat. Tuo se pitäisi saada. Tuohon nyt pikkurako jää. Mutta sitten toimii vielä jalustinkin kumminkin. Kyllä se siinä pitäisi mennä. No nyt se alkaa vähän olla oikeanlainen, mutta mä mietin, että jos mä vedän tämän kiinni pulteilla, niin vähän painuu nämä vähän niinku tuohon kiinni. Että saako sitä sitten pois ennen? No, ei se auta, kokeilla. Leikkasin tommosen 3/5 putken halki ja tämmönen olisi ajatus tässä nyt. Täällä on tämä. Että tämä liikkuu täällä. Onhan se kyllä, kun ei ole mitään muovia tai liukupaloja, niin onhan se nyt vähän tietenkin äänekäs, mutta jos sinne laittaa vaseliinia tarpeeksi, saattaa olla ihan hyvä. En tiedä. Katsotaan saanko me mitenkään tätä toimimaan. Saanko me tänne sisäpuolelle niinkö jouset tälle puolelle 1 ainakin ja ehkä tälle puolelle 1. Kun kahta ei mahu rinnakkain, niin en tiedä riittääkö 2 tämmöstä. Tätähän pitää nyt muokata tää joustakin, että se menisi tuonne. Joo, tämmönen menee tänne näitten päihin. Ja se pitää olla aika justiinsa tuo etäisyyden toisiinsa. Mutta hitsataanpa tämä ja katsotaan mitä sitä. Miten siinä käy? Tää varmaan tehdään jotkut lovet jousille, ettei ne ota tänne reunaan. No niin, siinä on putki. Tuossa on tuo hitsattu pää. Hyvin menee. No, ja on tiukka. Mikä? Jospa se rasva auttaisi tähän ääni. Mutta katsotaanpa miten me nyt saadaan ne jousisysteemi. Eihän tänne mahu maksimissaan kun 3 jousta. Mutta tehdään nyt sitten 3. Katsotaan kuin se on. Otetaan sitten pois jos on liikaa. Mutta joo, tuonne tarvii tehdä jonkunlaiset kolot tai lämmittää ja vääntää tuota jousta, että ne saa paikalleen. Tuolla on toinen jousenpää, tuolla toinen tuossa. No tässä on nyt ihan vaan
tai semmonen tämmönen testaus, niin tällainen toimii. Siellä on 3 joustainen, pikkusen menee tuolla, mutta samanlainen toimii. On tiukka panna käydä. Mutta joo, nythän se pitäisi melkein laittaa tuohon kohtaan topparipultti, että se ei pääse paukahtaan pois ja hitsata tämä tuohon alusta. Eihän siinä muuta. Siinä olisi pohoja hitsattu ja pikkusen sellainen takaviistoa, koska penkki on etuviistossa. Joo. Kokeillaanpa laittaa rasvaa tuon päähän helvetisti ja kokeillaan laittaa jousetkin ja pultti sisään. Saapa mennä. Aika ääni. No on siinä ainakin nyt iso penkki, jos ei muuta. Helvetti. Kyllä siinä pitäisi pystyä istunta. Ennen kuin sitä pystyy mitään kiinnittelemään näitä, niin hän pitää maalata. Mutta joo, jousi-homma pitää vielä ehkä pikkusen miettiä, mutta väännellä oikein, kun tuo yksi jousi on tuolla vähän huono. Joo, pikku testilenkin käydä tuossa 10 kilsaa. On tähän mennessä niin tosi hyvä ajaa. Terävä montut vähän lujempaa ottaa, mutta siis tosi hyvin ottaa tuo. Ei tunnu perseensä yhtään. Mutta pikkusen on takapainoinen. Etupää tuntuu vähän kevyiltä, mutta joo. Siinä oli kunnon testireitti. Hyvin toi. Pikkusen vielä korjaltavaa tuossa penkissä, mutta hyvin se toimii. Vähän jousia siirrellä, pikkusen niitä päitä, eri kiinnityskohdat, mutta kumminkin se on kyllä ihan hyvä ja pehelyt ajaa. Mutta siinä se korjaillaan joku päivä tuossa kunhan joutaa. Mutta tuommoinen tuli tehtyä ja hyvin toimii. No sitä nyt satana pöliäkö. Tämähän piti olla jo 18 jotakin. Niin miten nää nyt tästä välistä sen saat? Tai onko 14? No pitää vääntää nämä vielä ulospäin ja... Voi herran jumala. Miten mä tuolla? Joo, näin liikkuu. Ah. No ei. Eihän se nyt. Oho. No, pistetään kunnolla. Saatana.